Tervetuloa pelaamaan Tukkapeikon kanssa arkkia. Tänään ajattelin kesyttää sellaisen kalan itselleni. Semmoisen kalan, millä pystyy ratsastaa. Mikä sieltä juoksee? Pillo kiusaa noita parasaureja. Mun pitää katsoa, että mitäs itse asiassa mä tarvin sen. Mun pitää tehdä sen tuo satula. Eikö? Pitäis mun tehdä se smithissä? Mennäänpäs takaisin. Komento takaisin. Ei mokka. Se on hyvä olla satula jo valmiiksi, kun sellaisen kesyttää. Käypä sitten täällä. Mitäs kaikkea siihen tarvii? Mulla kyllä on kaiken näköisiä tavaroita täällä. Mun pitäis olla kaikkea sitä varten. Procoptodon. Paraser, Brat, Arthro, Doe, Karno, Sabertooth, Ankylo. Eiks mulla oo semmoista nyt opeteltuna oo? No mitä ihmettä? Arke. Eiks mulla oo sitä mukaan? Pteranodon. Trike. Ei, mulla kai sitten oo. Pitääks mun mennä täältä niinku kattomaan, että... Eiks mä mukaan muista sen... Tämäkö se on? Ichthyosaurus. No, opetellaan tämä. Sinne meni engramit, mutta on pahan kuitenkin. Onko se nyt täällä mulla? Okei. Hyvä, mitäs kaikkea mä tarvin siihen sitten? Fiberin, woodin, metallin ja flinttiä. Mikä? Tuosta fiberia. Joo. Metallia. Tarvisko siihen... Joo, raakametallia. Sitäkin pitäisi olla. Ei oo. Ne on mennyt. On täällä. Sitä on nyt tarpeeksi. Puuta ja flinttiä vaan. Okei. Täällä oli muistaakseni puuta. Sitten vaan flinttiä 8 jostain. Oliks tässä itse asiassa? Noin. Nyt on tehty. Tää voi laittaa takaisin. Mä säästän vähän näitä, kyllä näitä joitain juttuja, että pystyy vaikka tuon tekemään. Joo, no nyt on satula. Sitten hyvä, että tulin tänne, koska munhan pitää ottaa tuota sille jotain ruokaa. Otetaan tosta tollanen. Puoli tuntia aikaa. On 19 näitä. Otetaan nyt vielä vähän varmuuden vuoksi, jos siellä olisi vaikka 2. Mennään rannalle. Lähtisitkö silloin kanssani järvelle? Sulle sukeltaisin itstyösauruksen kanssa. Semmosen helmen. Tarvitaan helmiä, että voi tehdä ton generaattorin.
Tää vettä sataa, muistetaan ottaa vähän vettä juomaa. Vaikka rannalle mennäänkin, pitää muistaa nesteytys, ettei tule kuivuus. Näkyykö täällä kaloja? En näe kalaa. Tehdäänpä sitten vielä sellainen juttu, että laitetaan tämä tuohon. Onnistuu paremmin. Tässä on jonkun metallibeissi, mutta se on ilmeisesti vähän niin kuin tuhottu, se heimo. Se on poistettu tältä serveriltä kokonaan. Ne kuulemma oli vähän ärsyttäviä ja hyökkäili ihmisten kimppuun ilman syytä. Niin sitten ne joku poisti ne sitten täältä niin kuin tappoi ne kaikki. Oletko sinä itsty? Ei ole. Olet vaan... Hyvä riutta. Ei näy kaloja. Onkaan täällä mitään aktiivisia settejä. Onkaan joku ruvennut rakentaa tänne uudestaan. Onks tää kaikki metallia? Aurian näköistä. Ei, nää on kyllä... Nää on tuhottuja paikkoja nämä. Joo, rauniot. No, eipä siinä mitään. Jatketaan me kalojen etsintää. Öljyä täällä ainakin on. Taas vähän öljyä. Kivet pitää kyllä sitten. Poistaa, ettei tule liian painavaksi. Noin. Ei täällä näitä kaloja nyt näy missä. Vaikka öljy mulla on kyllä ihan yllin kyllin, mutta otetaan nyt tässä samalla kun... Kerta... No, ride. Ride my frog. Oliks tuolla joku? Ei, se oli vaan kivi. Vähän happi loppu. Sekä ne kalat on. Miks tuolla joku... Tää on joku tällainen kala. Koeli.
vääränlainen kala. Se osi vähän delfiinin näköisiä mitä mä etin. Eipä näy. Toisaalta pystyisihän täällä sammakollakin mennä täällä. Tää ei oo hirveen nopea vaan täällä vedessä. Tää saattaisi joutua vähän niinku ongelmiin täällä. Ai taas. Menee niin nopsaan tuo happi. Ups. Joo, puolet energiasta hävinnyt. Ymmärrän. Mikäs tuolla meni? Sekin on koeli. Tuokin on koeli. Koilia vaan. Tässä varmaan syödä vähän tässä, että tulee energiaa lisää. Voi ei, voi ei. Oh. No on pahoja jos. No on pahoja, jos tonne jää tollaseen jumiin tonne väliin, sitten ei oikein mahan mitään. Tollasiakin mä haluisin tota kesyttää noita tommosia skorppareita. No mitä toi tuli tänne uimaan? Ei skorpionit tykkää vedistä. Ai tätä se tuli, nyt mä ymmärrän. Sillä oli nälkä. Se pökräs. Se ei pysty syömään sitä, kun se on veden alla. Okei. Varo ongenkoukkuja. Ne on joskus aika pahoja. Allat laiva keinuttaa, lalala. Ei, missä kaikki on kaikki? Itse työsaurukseen, lalala. Pitää lähteä toiseen suuntaan. Mä jätän tän tähän. Kiitos kun katsoit. Palataan kun on löytänyt kalan. Moi moi!